Moi! Tämä video on tehty yhteistyössä MobilePayn kanssa. Mä oon siis aivan järkyttynyt. Meillä oli käynnissä tämmönen ketjureaktio, missä oli mukana Iina, Tuure ja Karoliina. Ja mä oon viimeinen jäsen tässä ketjureaktiossa. Karoliina sai siis 200 euroa tililleen ja siitä lähti ketjureaktiona erilaisia haasteita, mitä me saatiin tehdä. Ja esimerkiksi Iina loi mulle tämmösen meikki-sessarin glitternistin kanssa. Ja tässä on kuva siitä sessarista. Se oli ihan sairaan makea. Mulle laitettiin kaikki semmosia aitoja kuivatettuja kukkia kasvulle. Ja mä opin siitä paljon, koska tänään mä aiotaan tehdä ehkä jotain samanlaista. Mulle siitä 200 eurosta tätä videon tekemistä varten 74 euroa. Ja me aiotaan tehdä tämmönen almost full body glitter. Full body glitter olisi aika semmonen HC, koska mä tarvisin ehkä siinä jonkun avustajan. Nyt mulla ei oo sitä, nyt mulla on vaan puolialaston itseni ja mä aion täyttää itteni rintakehästä ylöspäin glitterillä. 74 euroa saa glittereitä. Totta kai glitterit on aika kalliit, se riippuu vähän mistä sä ostat sen, mutta mulla on käynyt niin kivä tuuri, että mulla on jo alun perin ihan sikana erilaisia glittereitä. Mutta se mitä mä hankin tätä videoa varten oli nimenomaan tämmösiä pieniä glitternisten glittereitä. Sitten mulla on tossa kaikki erilaisia suteja, on geeliä, on vaseliinia ja tällaista, mitä mä tarvin ton glitterin kiinnittämiseen. Aloitetaan kasvoista ja mähän en oo siis ottanut mitään inspiraatiokuvaa, koska mä en tarvii, mä oon itse mun oma inspiraatio. Amazing! Mulla oli jotenkin ajatus siitä, että tää mun hiusraja olisi kauempana. Onneksi ei se oo. Ja mä aion siis laittaa ensimmäisenä näitä isoja, koska sit niinku sen glitterhileen laittaminen on huomattavasti helpompaa. Tiedättekö, nää on niin hienoja nää timantit, se ei haittaa niinku miten näitä laittaa, kun ne näyttää silti aina hienolta. Okei. Mä otan tän tästä keskeltä pois sittenkin. Koska mä en selkeästi nyt keksi, että mitä mä laitan mun kasvoihin, koska mä haluan, että ne on kohokohta. Ja mun kaulaan ei tule muuta kuin glitterhilettä. Niin mä laitan kuulkaa nyt sitä ensimmäisenä, koska mä selkeästi nyt tarvin jotain niin kuin mietintäaikaa. Mä haluan laittaa hopeeta, koska se näyttää ihanalta. Ja mä otan ensimmäisenä vaseliinia. Siis tiedättekö, toi mun otsa-asia rupeaa näyttää jopa niinku ihan hienolta, kun mä laitan näitä tänne näin. Sit koska mikään ei ihanampaa kuin tähdet, niin mä laitan niitä tähän viereen. Tiedättekö, mä en aio siis weekendfestivaaleille meikata ollenkaan, koska tää on huomattavasti ihanampaa kuin meikkaaminen tää niinku näin. Vaan, tiedättekö, lätkiin menee vaan. Siis mun piti laittaa vaan kaulaa, mutta nyt mä oon vahingossa tän rinnan puolelle jo. Apua, mitä mä sitten teen? Mitä mä sitten teen? Okei, se minkä mä opin nytten, eli isommat glitterit kannattaa laittaa aina ensimmäisenä. Mä voin sanoa ihan suoraan, että mulla oli tässä niinku semmonen selkeä väri juttu. Mutta sit mä tulin siihen tulokseen, että miksi mä käyttäisin vaan yhtä väriä, koska mä kuitenkin joudun täyttää koko mun ylävartalon. Sitten mä tajusin, että mulla on sikan tätä sinistä, niin mä aion nyt käyttää tätä. En mä voin sanoa, että tää glitteri on siis aivan kaikkialla. Mun tekis mieli, että vaan niinku tästä näin. Mut kukaanhan ei missään vaiheessa sanonut, että pitäisi olla niinku hieno. Sanotaanko näin, että mä en valmistautunut siihen, että tässä menee näin kauan aikaa, kun mä lähdin tätä tekemään. Tässä on mennyt varmaan niinku ainakin 1,5 tuntia. Tää näyttää ihan sairaan makeelta, kun on tatuoinut nyt tuolla alla. Se jotenkin hohtaa tolleen, niin se on ihan sairaan hieno. Mä laitoin mun silmiin tollaista geeliä, että mä voin kohta taputella siihen lisää glitteriä. Mä päätin, että mä laitan tänne mun silmäkulmiin tällaiset söpöt tähdet. Sanotaanko, että mulla on aika lailla sellainen olo, että mulla tosiaan on luomissa glitteriä. Okei, mä olen siis muuten valmiita, mut mun pitää vielä peittää koko tämä osio. Toi sininen oli oikeesti tosi hyvä värivalinta. Toi sininen näyttää tosi kivalta. Mun mielestä olisi kiva laittaa semmoset mukavat kontourit, jotka olisi eri väriset. Tää vaseliini on oikeesti ihan sairaan hyvä tapa kiinnittää tätä glitteriä.
koska sen saa hierottua pois, ettei tee niin kuin minä tein silloin, kun mä olin vähän nuorempi ja laitoin aina ripsiliimalla. Weekend-festivaalit on ihan kohta ja se on oikeastaan viimeinen mahdollisuus fiilistellä enää festarikesää. Mä oon käynyt monta vuotta putkeen jo viikendeillä. Itse asiassa mä kävin silloin kun Weekend-festival on tullut ensimmäistä kertaa Suomeen, niin mä menin sinne ja kelatkaa, mä olin yksin siellä. Ja tänä vuonna me ollaan juontamassa Weekend-festivaaleilla siinä päälavalla, mikä on tosi jännää, koska aika vähän on vielä juontanut, mutta eiköhän se kokemus siitä kartu. Niin ainakin pikku G sanoissa. Siis mä voin kohta näyttää teille mun jalat, mut siis niinku vaikka mä sanon, että mä en tee full body tämmöstä glitter juttua, niin mä oon aika lailla full body ja full floor ja full apartmentos ja sanon, että kaikki on niinku täynnä tota. Okei, musta tuntuu, että mä en pysty kohta näin puhua, kun musta tuntuu, että mä oon vaan täynnä tätä. Mut mä oon onnellinen tästä, koska siis mä sain valita ihan vapaasti, että minkä teemasen mä teen. Ja mä halusin jotenkin, että se liittyy festareihin. Ja festareilla käytetään ihan sikana, kaikki laittaa aina glitteriä. Ja mä halusin jonkun semmosen jatko-osan tolle mun glittertissivideolle. Siis oikeesti, jos joku tulee festareille tän näköisenä, jos joku oikeesti tekee tällaisen meikin festareille, niin mä haluan sen ihmisen kanssa yhteiskuvan. Siis tältä näyttää ihminen, joka ostaa 74 euroa glitteriä ja sekoa siitä. Tiedättekö, mä itekin jotenkin, niin mä en pysty niin sanoa mitään, kun mä oon jotenkin ihan järkyttynyt tästä, kuinka paljon tätä on. Miltä mä näytän, niin kuinka paljon mun silmissä kiiltää. Tiedättekö, kun valo ottaa toi glitteri vaste. Siis mä en pysty katsomaan itseäni. Okei. Okay. Mä en tunnista itseäni. Mä oon siis aivan järkyttynyt, miltä ihminen voi näyttää. Ja siis kattokaa mun jalkoja ja tätä maata, lattiaa. Tää pöytä on aivan räjähtänyt. Siis tältä näyttää 74 euroa glitteriä plus kaikki varastot, mitä mulla oli. Mä en pysty puhumaan, koska musta tuntuu, että mun suuhun menee vaan ihan sikan glitteriä. Mitä mä voin enää sanoa? Kiitos Iina-Katariina, kun haastoit minut tähän almost full body glitteriin. Nyt mulla lentää glitteriin. Jättekö, mä laitan haasteen kiertämään. Jos joku saa täytettyä itsensä vielä enemmän glitterillä, niin en mä tiedä edes mitä mä sanon. Toivottavasti me nähdään Weekend-festivaaleilla. Mä oon siellä juontamassa päälavalla. Laita peukkuvideo, jos tykkäsit. Ja mä en tiedä, mitä mä nyt teen. Mä voin pestä näitä pois. Mä käytin niin paljon aikaa tähän tämän tekemiseen. Mä en enää siis. Nähdään ensi videossa!